No niin, No niin, terve ja nyt on random hämärät keksi. pojat tänään. Täällä on siellä random keksi. Tää on niinku, saattaa olla joku Delvika. Semmonen, Deloide. en oo ikinä maistanut. Ja täällä on niinku jogurttia sisällä. Et ikinä maistanut, tiedät mitä on. No, Tyn. niin, pikkuveli sanoo, että täällä on jogurttia sisällä. Sä saat rikkinäisen. Tää on siis tällaista. Ihan hyvä keksi. 5/5 haju ja ulkonäkö 5/5. Kuvapas minun, mä oikein kunnon haku. Miten se rikkinä se pala? Ei mitään palaa. Hei. Ja sanokaa, jos olette nähnyt näitä kommenteissa. Täällä on jotain muutakin sisällä. Katsopa tulee, että hillo. Ei ole mitään parhaita tosiaan. Mutta kuitenkin ihan alkoita. Eikä tässä jo sitten. Moikka! Moikka! Piste.